Moro, mä oon Sammanlahti ja tässä tulee muutaman sananen Venäjän hyökkäyksestä itäiseen Ukrainaan. Nimittäin viime yön aikana Venäjän joukot on siirtynyt Luhanskin ja Donetskin alueelle ja käytännössä tämä tarkoittaa sodan julistusta. Ukrainaa kohtaan tai Ukrainaan vastaan, koska kansainvälisen lain mukaan nämä alueet kuuluu laillisesti itsenäiselle Ukrainalle. Toki voidaan saivailla siitä, että onko se sota jo alkanut, kun mietitään vuoden 2014 Venäjän Ukrainaan kohdistamaa aggressiota, kun, kun tuota, Venäjän tunnuksettomat joukot. Ää, miehitti näitä itäisen Ukraina-alueita, Krimiin niemimaata ja niin edespäin ja niin edespäin. Mutta viimeistään nyt pitäisi kansainväliselle yhteisölle olla selvää, että Putin pelaa omilla säännöillään, ei välitä kansainvälisestä laista tuon verta, eikä minkään maan itsenäisyys varsinaisesti ole diktaattori Putinille minkäänlainen ä, juttu, jos kansainvälinen yhteisö antaa Putinin tällä tavalla toimia. Ja ä, otetaan muutama askel taaksepäin. Siis eilen illalla Putin piti tämmöisen näytösluonteisen, tiedotustilaisuuden ja keskustelutilaisuuden oman esikuntansa kanssa, joka televisioitiin ja sen muutaman tunnin aikana Putin horisi ties mitä kummallista, mutta erityisesti semmoisia kummallisia, joiden pitäisi hirvittävästi kiinnostaa suomalaisia. Sillä Putin sanoi esimerkiksi, että Leniniltä oli virhe antaa näiden Suomen kaltaisten alueiden itsenäistöä aikanaan Tuota, silloisesta Venäjästä tai, tai Neuvostoliitosta. Ja ää, niin kuin tästä kartasta käy ilmi, niin tuolloin ää, myös Suomen alue oli osa silloista Venäjän imperiumia. Ja niin kuin mä oon monesti sanonut, niin Putinin maailmankuva on tämmöinen niin sanottu uh, tuota, isovenäläinen maailmankuva, jossa kaikki tämä vanha Neuvostoliiton loisto täytyy uh, pyrkiä palauttamaan ja se tarkoittaa myös sitä, että iso osa Itästä Eurooppaa, mukaan lukien myös Suomi, uh, menettäisi oman itsenäisyytensä, jos jos Venäjä tämän uh, vanhan loistonsa pyrkisi vaikkapa sotavoimin uh, tuota, palauttamaan. Joten jo tästä näkökulmasta Suomen tulisi olla äärimmäisen kiinnostunut siitä, mitä tällä hetkellä uh, tuolla rajan takana tapahtuu. Toinen mielenkiintoinen huomio tuli meidän Espoon kokoomuksen Mikko Laakselta, joka huomautti, että kaikista NATOon kuulumattomista maista täällä Euroopan puolella vain Suomea ei tällä hetkellä miehitetä Venäjän toimesta. Käytännössä Aserbaidsanissa ja Georgiassa on rauhanturvaajia. Viime viikolla myös tuota Valko-Venäjä, joka tietenkin on... on tuota Venäjän marionettivaltio noin muuten, niin sinne siirrettiin rauhanturvaajia ja nyt Donetskissa ja Luhanskissa sinne lähetettiin Venäjän rauhanturvaajia, joten käytännössä kaikkia näitä maita tällä hetkellä miehitetään Venäjän toimesta ja Suomi on ainoa, ainoa rajanaapuri täällä Euroopan puolella, jota Venäjä ei tällä hetkellä miehitä. Ja mun mielestä tämän pitäisi, näiden kahden nyanssin pitäisi jo herätellä aika paljon pohdintoja siitä, että kannattaako esimerkiksi NATOon mahdollisesti kuulua. Latvia, Liettua, Viro, niitä ei miehitetä ja siihen on olemassa syynsä. Mutta mitä tälle tilanteelle pitäisi tehdä? Käytännössä diktaattori Putin on nyt jatkaa tätä ja tätä mandaattia, jonka kansainvälinen yhteisö ja länsimaat uh, on omalla liennytyspolitiikallaan aiheuttanut. Mä oon vuosikausia sanonut jo ihan, ihan tuota Zetsenian sodasta asti, että liennytyspolitiikka ei toimi hullujen diktaattorien kanssa, eikä se toimi näin ollen myöskään Putinin kohdalla. On ollut mahdollisuus Tsetseenian sodan, Georgian sodan, Syyrian sodan, Krimiin ja nyt vielä tämän Luhanskin ja Donetskin kohdalla, Ukrainan kohdalla Äh, olisi mahdollisuus äh, asettaa sanktioita, olisi mahdollisuus laittaa kovaa kovaa vastaan, koska se on ainoa tapa pysäyttää tämä Putinin hivuutustaktiikka, jossa hän ottaa äh, paladen kerrallaan semmoisia äh, suupalasia, joita sitten kansainvälinen yhteisö on vähän niinku valmis sietämään, kuvitellen, että tällä liennytyspolitiikalla voidaan pysäyttää Putinin eteneminen Itäisessä Euroopassa, ja näinhän ei todennä to todennäköisesti kuin ei todellisuudessa tule, tule tapahtumaan. Tämä ihan sama asia, kuin. Aikonaan Neuvostoliitto ja Natsi-Saksa äh, jakovat äh, äh, Itäisen Euroopan ja, ja kun Natsi-Saksa vallotti sudettialueet, niin kansainvälinen yhteisö kattoi vierestä, että ok, jos me annetaan nuo, niin kyllä se siitä sitten toppuuntuu. Ja sitten kun äh, Puola jaettiin Neuvostoliitto ja Saksan äh, keskinäisellä sopimuksilla sinne hyökättiin molemmista suunnista, niin taas kansainvälinen yhteisö katsoi, että no ehkä ne nyt rauhoittuu. Ja sitten vasta tajuttiin, kun äh, Natsi-Saksa vyöryi Ranskaa ja, ja Hollantia, että ok, että ei nämä aiokkaan pysähtyä. Et ihan, ihan sama tilanne on nyt tällä hetkellä Venäjän kanssa. Ei ole mitään semmoista liennyttävää tietä ulos tästä, vaan käytännössä Putinille ja Putinin oligarkeille on löytävä luukurkku. Ja miten tämä Ää, käytännössä tapahtuu. No aivan ensimmäinen asia on se, että, että Putinin ää, sisäpiirillä on miljardeja, ja puhutaan siis kymmenistä, sadoista miljardeista ää, dollareista ää, omaisuutta länsimaissa. Kaikki tämä omaisuus tulee jäädyttää välittömästi, ja käytännössä ää, ää, Venäjä pitäisi sulkea Swift ää, tästä pankki- tai rahansiirtojärjestelmästä järjestelmästä ulos. Tällä tavalla Putinin ja sen lähipiirin ää, omaisuutta, takavarikoitas paljon, tämä omaisuus on länsimaissa tietenkin turvassa kotimaiselta kansannousulta ja tietenkin ruplan arvon luhistumiselta. Ja, ja tuota, kun tämä syömähammas otetaan pois, niin alkaa jo mietityttää, koska silloin Putinilla ja sen kätyrellä ei ole enää takaovea päästä turvaan, jos kaikki menee kotimaassa päin helvettiä. No sitten on tietenkin ihan selvää, että Suomen tulee vastustaa Nord Stream 2 äh, äh, kaasuputken rakentamista, jolla Saksa ja Keski-Eurooppa on hirttämässä itsensä Putinin kaasuun. Äh, energiayhteistyöstä tulee pyrkiä mahdollisimman kovaa irti, ja niin paljon kuin se mun sydäntä raastaakin, niin myös Fennovoiman projekti täytyy nyt, se lupa täytyy perua äh, siksi aikaa, että Fennovoima saa itselleen uuden laitostoimittajan, ja, ja mielellään myös tietenkin rahoittajan, koska on isona rahoitteena siinä. Mutta käytännössä tämä Putinin hivutustaktiikka ja vyörytys täytyy nyt pysäyttää kovilla keinoilla. Ja tietysti ää, asevienti Ukrainaan, Ukraina-auttaminen on myös Suomen Asia, koska jos me annetaan Ukraina Putinille, niin seuraavaksi on aika todennäköistä, että, että tähtäin kääntyy tänne Suomeen päin. Ja, ja jokainen ä, pans, Putinin panssarivaunu, joka palaa jossain ukraina arolla niin meidän ei tarvitse sitä itse mahdollisesti tulevaisuudessa ampua. Joten ihmettelen kyllä siis suuresti SDPn perussuomalaisten keskustan vasemmistoliiton ja no, ä, Ano sen kantaa nyt ei tarvitse ihmetellä, mutta ihmettelen, että, että miksi edelleenkin osa ä, Suomen eduskunnasta ä, vastustaa edes pohdintaa siitä, että, että Suomen hallitusohjelman tehty kirjaus siitä, että aseita ei viedä konfliktialueelle, niin sitä tarkasteltaisiin uudestaan. Koska on aivan selvää, että, että puolustussota käy vain Ukrainaan. On hyvä saada apua nyt mahdollisimman paljon ja mahdollisimman nopeasti. Ja lännen täytyy näyttää, että me seistään Ukrainan ja sen itsenäisyyden turvana. Koska voi olla, että muutaman vuoden päästä me joudutaan itse pyytämään tätä apua, niin kuin Ukraina nyt on pyytänyt meiltä, ja, ja tuota, historia näyttää, että liittoutumattomana ikävä kyllä pieni Suomi ei pärjää idän karhua vastaan. Ja tietysti pisteenä iin päälle Suomen tulee liittyä NATOon mahdollisimman pian. On aivan ilmiselvää, että NATO on turva Venäjän aggressiota vastaan, ja NATO on kuitenkin pääosin länsimaisten demokratioiden yhteinen puolustusliitto. Ei ole mitään syytä enää puhua mistään NATO-optiosta tai vitkutella jäsenhakemuksen kanssa. Ei muuta kuin hakemusta sisään ja Suomi mahdollisimman äkkiä Naton siipien suojaan turvaa. Mutta tämmöisiä pohdintoja. Tilanne on suorastaan aivan helvetin vakava ja, ja Venäjälle ei tule antaa tuumaakaan periksi, niin kuin mä sanoin, kovat sanktiot täytyy, kovat pakotteet täytyy nyt asettaa ja niitä ei tule nostaa ennen kuin Venäjä on kyörännyt kaikki rommunsa helvettiin Ukraina-alueelta ja jokainen luu on korjattu sinne rajan taakse takaisin ja, ja tuota, Ukrainalle kuuluvat alueet on, on kokonaisuudessaan palautettu he, joilla on Ukrainassa sitten Venäjän passi, niin he voi mennä Venäjälle sitten asumaan, jos sen tulee, mutta enää ei yhtään liennytyspolitiikkaa ei tule jatkaa. Ja vasta sen jälkeen, kun Venäjä on tehnyt kaiken tämän ja palauttanut, palauttanut rauha itäiseen Eurooppaan, niin sitten voidaan neuvotella siitä, josko tämä energiayhteistyö ja kauppayhteistyö ja kaikki muut hyvät asiat, mitä me tietysti halutaan, niin niin tota jatkus. Mutta ennen kuin lopetan, niin haluan vielä sanoa, että, että, että älkää syyttäkö venäläisiä Venäjän kansaa tästä asiasta, koska he on Putinin terrorin, valtioterrorin ja regimin propagandan uhreja. Ei yksikään, tai, tai sanotaan että väärin ei yksikään, mutta suurin osa venäläisistä ei halua verenvuodatusta, ei halua sotaa, eivätkä halua nähdä poikiensa ja, ja kaatuvan, kaatuvan, tuolla rintamalla. Yhtään sen enempää kuin esimerkiksi ukrainalaiset tai me suomalaiset haluttaisiin nähdä omiamme siellä. Mutta tota, ikävä, kyllä, ikävä, kyllä, Putinin diktatuurissa Venäjällä, niin siellä ei kansalaisilta kysellä mitä he haluaa, vaan, vaan tuota, tavalliset rivivenäläiset on vaan Työkalu, uhrattavissa oleva työkalu Putinille ja, ja esimerkiksi Suomessa asuvat Venäjän kansalaiset ei tähän asiaan ole syyllisiä, joten kohdistakaa ne Putinin, älkää venäläisiin kansana. Mutta tämän pidemmittä puhetta mä kiitän teitä seurasta, me palataan ensi asiaan. Se on moro.